tässä on Alvarin vlogi ja Vennon tossa siellä skimellä. Kattoo mun kanavaa just, vai katot et. Joo, se chattailee. Ai, se chattailee sen tyttöystävän kanssa. Hei. Niin, tyttöystävä, niin. Joo. Ei se on kummempi, mutta nee. Ensinnäkin se ei ole mun tyttöystävä. Niin varmaan, miksi te olette kaupungilla aina joka päivä. Kello on 8:12. Lyödäks vetto? Lyödään, et olet. Oikeesti. Niin. Joo. Warcryta ei oo tullut pelattuukaan, vaikka mulla ei ees oo sitä. Niin joo. Mä sitä Viin videota viitti laittaa, kun se ei oikein toimii. No joo, no ei sitten muuta. Moro.